Moi, mä Moi, oon mä oon Peku. Peku. Ja tänään meillä on Brawli-video. Mä en ole ihan varma, tuleeko tuhon niinku ääni, mutta ainakin mun ääneen pitäisi tulla. Niin Tuho sanoi tosiaan, että se on Tuho ja mä oon Veku. Niin, joten me perustetaan meille yhteinen jengi ja sen nimeksi tulee Mister... Tai sen nimeksi tulee Tuhoajat. Vai mitä? Niin, koska kaikki, jotka tulee siihen jengi tuhoaa. Niin. Ja otettaisiko vaikka tällainen punainen tähtääjäkuva. Joskus myöhemmin laitetaan kuvaus ja 0 pokaalio. Ja kaikki saa tulla siis tähän jengiin. Eli tää nimi on siis Tuhoajat. Kaikki voi tulla. Ja sä voit nyt tulla Ai Tuho. tuhoaja. Niin, ja mulla on tosiaan uusi käyttäjä. Niin teidän jengin nimi on Tuhoaja. Mutta mä toivon, että Tuhon ääni kuuluu, koska se on tärkeet. Mä menen mun toisella käyttäjälläkin sinne, kun tää on mun uusi käyttäjä. Mä menen täällä nappulakäyttäjällä. Tää on aika hauskaa niinku kuvata eka kerran Brawli-video niinku äänet päällä. Kohta mulle tulee päivitä rämäpää, eli mä saan tuohon Seiskalle därrylin. Siis liittyy tähän jengiin, tän nimi on Tuhoajat. Saatte toi ihan ilmasta liittyä tänne jengiin. Muistakaa pelata jengiliikaa. Jos oot 10 päivää pois, poistetaan, mut mä otan sitten kuvauksen vapaa-ajalla. Hei, tänne tuli joku... Tänne tuli joku... random tyyppä tänne.
minä katsoin, että saaks nuo Osaa mun startropit. arvoin. Te saatte nähdä mun mahtavimmat startropit, nimittäin harvinainen. Se on mun mahtavin startroppi. Mä oon kyllä siis... No, mä oon oikeesti saanut muutama kerran legee. Polettituploja. Miksi uusi startroppi? Ja toisesta tuli superrare. Ihan kiva. 53 krediittiä! 53 krediittiä! Mä en oo ikinä ennen saanut krediittejä! Oh my god! Yksi pokaali enää on, että saa 100 pistettä! Yksi pokaali, voi! En mä tiedä. Mitä mä edes sanon? Nyt on 900 pokaalia. Mä sain eilen tosiaan bown. Mun kaikki merkit. Mä voin myös näyttää mun toisen käyttäjän. Niin mä sain Doukin täällä käyttää. Ensimmäisenä mulla on täällä Shelly 9. Sitten täällä on Nita, Colt, Bull, Brock, El Primo, Barley, Poco, Rosa, Jessie, Dynamite, Tick, Kasivit, Rico, Daryl, Penny, Carl, Jackie, Goose, Bo, M, Stu, Pam, Frank, Edgar, Hank, Tara, Max, Byron, Doug. Tää on mun uusi rämäpää. Ja toi on vielä 10, se on kiva. Leon 10, Surge, Bass, S, Lola, EV, RT, Maise ja sit mun lempityyppi on Edgar tosiaan. Taisi olla silleen. Mutta voitais kohta alkaa lopettele tätä videoa. Kohta mä saan uuden gramaattisen. Voidaan pelaa vielä kahdesta tämän videon jälkeen, että mä saan ton 1000 pokalia, mä saan ton bullin. Ja että mä saan 2 tonnia. Okei, mutta voitais alkaa lopettaa tätä videoa, joten se